Hei, onko sinulla 60 ikäkriisi? Tiedostatko sinä, että jotain on vialla? Oletko väsynyt? Onko keskivartalosta tullut lihava? Onko verenpaineesi ja verensokeriarvosi koholla? Nouseeko paino? Heräiletkö yöllä? Vai ärsyttääkö muuten vaan kaikki? Eikö seksikään maistu? Kolkuttavatko kansansairaudet ovella ja joko ne tuli jopa peremmälle? Älä masennu, sillä tilanne on korjattavissa. Kaikille näille on tehtävissä jotain. Haluat ehkä tietää, miten se tehdään ja sanoa samalla heipat 60 ikäkriisille. Elämänlaadun parantaminen meille 60-vuotiaille on mahdollista ja voit kääntää aikakelloa jopa 10 vuotta taaksepäin. Nyt on oikea aika aloittaa ja nujertaa ikäkriisi.